Oliko vaan saattelemassa sitä aloittaa. Minä heitin ne suvitat sille upseerille. No se tuli alalta pois. Suitette ei kelevannutkaan. Eipä pistooli vaan. Kyllä minä löysin suitet äkkiä. Ei ollut varaa pentillä komennella. Väinöä ei ollut siinä tilanteessa. Väinö ei ollut vissiin siinä tilanteessa paikalla. Mutta sitten minä neuvon oman kielestä. Neuvon, että ota sinä riimuukin. Ja koota sinä, no, se teki työtä käskettävän ja se sai sen sen verran, että auto pääsi menemään. Miten vanha sinä olet silloin ollut? No Heikki, 14 ja puoli vuotta. Kyllä siinä on pöydä. Kyllä mä tiesin, että jos mä näin niiden tulevan, niin mä ennakoto. Siinä oli liikennettä kovasti ja sotilaita. Eikä ollut mikään puukaasuauto. Ei. Jotta siinä oli oikein niin kuin saksalaisilla kunnon vehke. Niin ja sitten se säilykelihapurkkihan, sitä herkkua ei ollut koskaan täällä Alajärvellä nähty. Mikä se oli? Sitä säilykeliä. Niin, meillä oli eri työmaaparakki, kun siinä oli siviiliä miehiä töissä. Niin siellä rupesi nakkomaan meille niitä lihapurkkia. No me oltiin ymmärtä, minä tuolla näyttää. Aukastiin sitä säilykön lihaa. Olisi. Kyllä ne kauppansa tekee meitä. Niin kyllä. Ruokakaupan tekee. Ja ruotsalaisia rautanauloja tuotiin sitten tuota niin kotiutustilanteessa. Junan penki alle. Joo. Ja. Ei mä yö.